Multa pyydettiin lukuja, Mira pyysi multa lukuja, kyllä lukuja tulee, mutta vähän aluksi ensin tästä teidän teemasta ja siitä, mitkä hyvinvointia luovat. Ja tietysti voisi kuvitella, että kun on Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tutkijasta kysymys, niin terveyttä ja hyvinvointia tulisi ihan mahdottomasti. Ja nimenomaan sosiaali- ja terveydenhuoltoa, mutta ne on mun mielestä enemmän semmoisia ulkoisvaikutusten, siis markkinoiden ulkoisvaikutusten hoitovälineitä kuin niinku varsinaisia hyvinvointipalveluita, jos oikein tiukasti asiaa haluaa määritellä. Eli ensisijaisesti tietysti luonto on se, joka on kaiken hyvinvoinnin perusta ja myös ihan myös arjessa jokainen se varmasti tunnistetaan. Turvattu toimeentulo, joka tarkoittaa ravintoa, asumista ja myös terveyttä. Osallisuus on hyvinvoinnin aivan keskeinen ulottuvuus ja mä nyt jotenkin ymmärrän, että tämä kaikukortti vahvasti liittyy siihen ja varmaan te puhutte siitä, mä en sen syvemmälle tässä mennä siihen. Ylipäänsä arjen sujuvuus on tietysti tärkeää ja silloin yhteiskunnan infran pitää olla kunnossa. Se Suomessa nyt toistaiseksi on verrattain hyvässä kunnossa, mutta valitettavasti kyllä monella tavalla myös sosiaali- ja terveydenhuollon osalta rapautumassa. Siihen varmaan tulen vielä. Uimahallit, liikuntatilat, urheilukentät, kaiken näköiset liikuntatapahtumat on hyvinvointia luovia. Teatteri, musiikki, taide. Ja jos nyt minut tunnette, niin varmaan ihmettelette, mikä tuossa puuttuu. Siitä puuttuu tietysti pyöräily. Se nyt on se minulle kaikkein eniten tästä listasta hyvinvointia luova. Itse asiassa mä laitankin saman tien, että minä käytän tätä hyväkseni. Kulttuuripyöräilymatkailu on uusi suunta, Tuude Vaivaisukot Kaustisen kansanmusiikin musiikkijuhlien yhteydessä. Pankahan kiertämään. Toista kertaa järjestettävä. No, kulttuuripalvelut tuottaa taidelähtöisiä terapioita, niin kuin tiedämme. Mutta myös taideperustaisia tutkimusmenetelmiä, esimerkiksi lastensuojelussa ja psykiatriassa ne on hyvin paljon käytössä ja kirjallisuuttakin löytyy jo aika tavalla. Taide on myös erityisen tiedon ja ymmärryksen tuottaja. Tässä nyt vaikka maailmankirjallisuus on aivan niin kuin kiistämätön esimerkki. Me olisimme aika toisenlaisia ihmisinä, jos meillä ei olisi esimerkiksi maailmankirjallisuutta tai taidetta ylipäänsä käytettävissä. Kulttuuri avaa mahdollisuuksia, mutta on muistettava, että se ei ole mikään niin kuin varma nakki, se ei tuota automaattisesti mitään. Se voi myös joissakin tilanteissa kääntyä sitä tavoitetta vastaan, se kuuluu taiteen monella tavalla ristiriitaiseen luonteeseen, josta varmaan tässä salissa niin kuin on paljon parempia asiantuntijoita kuin minä. Mutta tosiaan siis taidelähtöisen toiminnan pulma on se, että se on yleensä esimerkiksi sosiaali- ja terveydenhuollossa, niin se on projektoitu, se on pelkkien projektien varassa, semmoinen niin kuin pysyvä taiteen paikka sosiaali- ja terveydenhuollossa on edelleen hakee paikkaansa. Kuvataiteessahan on rakentamisessa tämä 1% sääntö, josta siitäkin on luovuttu aika pitkälle. Mutta jolla on kuitenkin suomalaista kuvataidetta pystytty pitämään elävänä ja myös kuvataiteilijoita elävinä. No sitten toinen puoli on myös, joka kannattaa muistaa, niin harrastustoiminta on usein aika sisäänlämpiävä. Se ei tuottaa osallisuutta kyllä niille, jotka ovat siinä mukana, mutta helposti sulkee ulkopuolella. Tai niihin harrastuspiireihin on omanasti vaikea päästä. No niin, mennään sitten ensin vähän käsitteistä. Huono-osaisuus on käsite, jota käytetään köyhyyskeskusteluissa paljon. Se on monien
monien tekijöiden summa tai yhteenveto tai jonkunlainen ylijäämä. Ja monien prosessien useimmiten tarkoittamaton seuraus. Syrjäytyminen on edelleen aika vahvasti käytössä, vaikka aika moni sitä pitää aika epäonnistuneena käsitteenä. Sehän tuli suomalaiseen keskusteluun 80-luvulla, nimenomaan sosiaalipoliittiseen keskusteluun 80-luvulla Ruotsista. Utslagning sanan suorana käännöksenä puhuttiin ulos lyödyistä, ja se voisi olla ehkä edelleen ihan hyvä käsite tuon syrjäytymisen sijalle. Yhä useammin se on varsinkin nuorten osalta alkanut tarkoittaa sitä, että erilaiset viranomaiset ja muut sinänsä hyvää tarkoittavat tahot näkee syrjäytyneet nuoret jo niin toimenpiteiden kohteena, joihin pitää suunnata erilaisia yhteiskunnan interventioita, joka usein sitten sen nuorten oman osallisuuden sivuuttaa, mutta minäpäs luotan, että kaikukortti hakee tässä jotain ihan muuta lähtökohtaa, ja tiedänkin, että hakee. Ja kysymys on se, että voitaisiko tuo syrjäytymisen käsite pikkuhiljaa sivuuttaa ja syrjäyttää. Itse olen alkanut ymmärtää tämän osallisuuden tai ulkopuolelle jättämisen näkökulmasta tätä syrjäytymisen käsitettä. Kyse on siis siitä, että joko valitaan mukaan tai jätetään valitsematta. Mutta se tietysti edellyttää sitä, että asettuu itse valittavaksi. Se on ruotsalaisen kulttuuritutkija Anders Kustbergin 90-luvulla esittämä määritelmä. No sitten Sakari Hännisen kanssa, jonka kanssa on pitkään parikymmentä vuotta tehnyt yhteistyötä ensin Stakesissa ja nyt sitten THL:n puitteissa, niin me hänen kanssaan ollaan pyöritellyt tämmöistä poiskäännyttämisen käsitettä, joka voisi olla myös vaihtoehto syrjäytymisen käsitteelle. Itse asiassa poiskäännyttäminen on ihan tasan tarkka käännös social exclusion sanasta, että se on mahdollinen ihan sellaisenaankin. Lievimmillään se on sivuuttamista, jo vähän vakavampi poiskäännyttäminen on käännyttämistä tai siirräntää ihmisen tai hänen asioidensa siirtämistä esimerkiksi viranomaiselle toiselle. Sosiaalihuollossa tunnetaan luukuttamisen käsite, jossa asiakkaita siirretään viranomaiselle toiselle. Ja vakavimmillaan kyse on sitten poiskäännyttämistä, jota voi pitää torjuntana. Köyhyys on ensinnäkin, tämä on siis köyhyys on hankala käsite, se on poliittisesti erittäin latautunut ja siihen liittyy hyvin paljon jännitteitä ja hallitsevilla ei tietenkään ole suurta iloa käydä keskustelua ja intoa käydä keskustelua köyhyydestä, mutta sen vuoksi tämä nyt on hyvä vähän määritellä. Ensinnäkin kyse on siis vastentahtoisesta tilanteesta, jolla tavallaan suljetaan nämä oman valintansa kautta vaatimatonta tai jopa köyhää elävät ihmiset pois tämän määrittelyn piiristä. Rajoittaa olennaisesti osallistumista yhteiskuntaan, jossa elää. Tämä on itse asiassa englantilaisen köyhyystutkimuksen Grandold Manin Peter Townsendin suhteellisen köyhyyden määritelmä. Pitäisi tulla kohtuullisesti toimeen siinä yhteiskunnassa, jossa elää. Tai jos ei tule, niin silloin voidaan katsoa, että on kysymys köyhyydestä. Tilanteesta, jossa ollaan köyhyydessä. Tunnetaan absoluuttinen köyhyys, joka useimmiten paikantuu tuonne kehittyviin maihin. Sitten subjektiivinen, eli kokemuksellinen köyhyys ja sitten tämä äsken mainittu suhteellinen köyhyys. Usein keskustelussa halutaan vähän hämärtää, tai minä koen sen hämärtämisenä, kun köyhyys nähdään mitä ihmeellisempiä ja erilaisempien asioiden yhteydessä. Mun mielestäni silloin, kun puhutaan köyhyydestä, niin siinä pitää aina jotenkin olla taloudellinen ulottuvuus mukana. Joku
puute, joka johtuu rahan puutteesta. Mittaamisen näkökulmasta köyhyys on hankala, sitä ei suoraan voi oikein mistään päätellä, se on joko tulojen tai joidenkin puutteiden mittaamista. Mä itse asiassa nyt kun mennään kohta tähän lukujen pyörittelyyn, niin juuri tätä puolta tässä nostan vähän esiin. Mä oon ollut nyt tosiaan kohta 25 vuotta köyhyyden kanssa tutkimuksen niin näkökulmassa tekemistä. Ennen oli sosiaalityöntekijä, se on mun peruskoulutuksenikin. Ja varsinkin 90-luvulla ja vielä 2000-luvullakin sai alati olla vastaamassa toimittajien kysymykseen, että kuinka paljon Suomessa on köyhiä. Ja mä opin aika nopeasti vastaamaan vastakysymykseen, että minkä luvun haluat. Valitsen sen mukaisen mittarin, koska köyhyyttä voidaan tosiaan mitata 14-15 eri tavalla. Ja sitten luku, joko suhteellinen osuus tai absoluuttinen lukumäärä vaihtelee sen mukaan, mitä mittaria käyttää. Minulla on tässä pari esimerkkiä siitä, kuinka tavallaan vaikeaa tämä keskustelu on. Ja aina vähän keskustelujen lähtökohdista riippuen, niin sitten se luku valitaan, joka tuntuu sopivammalta itsestä. Yksiselitteistä lukua ei oikein voi esittää. Euroopan unioni päätti juhannuksena 2010 Euroopan köyhyyden ja syrjäytymisen ehkäisyn teemavuotena, että köyhyyden ja syrjäytymisen vähentäminen otetaan unionin yhdeksi viidestä kärkihankkeeksi. Silloin myös päätettiin siitä, että millä tavalla sitä mitataan. Ja tämä on kyllä siis tutkimuslaitosten tuottama, tietenkin poliittiset päättäjät ei tätä sentään ole tuottaneet. Ja siinä päätettiin kolmesta indikaattorista. On tämä pienituloisuus, eli köyhyysriski, joka on se suhteellisen köyhyyden määritelmän mukana, eli 60% mediaanitulosta, keskitulosta. Kotitalouden tulot jää sen alle, niin se tulee tällä mittarilla määriteltyä köyhäksi. Sitten aineellisen puutteen mittari, joka on saatu sillä tavalla, että eri EU-maissa on väestökyselyssä selvitetty, mitkä on sellaisia asioita, joita väestön mielestä pitää olla, jotta ei olisi köyhä. Ja siihen listaan on tullut 9 eri asiaa, jotka on siis samat kaikissa unionin maissa. Jos kolme puuttuu, niin on köyhyys- ja syrjäytymisriskissä, ja jos neljä niistä puuttuu, niin on sitten vakavassa köyhyys- ja syrjäytymisriskissä. Mulla on tuossa lista tai muutamia esimerkkejä, mitä siihen listaan kuuluu. Ja sitten vajaatyölliset kotitaloudet. Eli jos vain 3/4 kotitalouden mahdollisesta työvoimasta on käytössä, niin se tulee tällä tavalla määriteltyä mukaan. Ja tässä on nyt tietysti käynyt niin, että kun tavoitteena oli vähentää 20 miljoonalla köyhien määrää, niin eihän se nyt ole niin mennyt, vaan kun ollaan vähän yli puoliväli jo, niin määrä on tietysti kasvanut. Suomi nyt muodostaa tietynlaisen poikkeuksen siitä meillä on oikeastaan johtuen tästä pitkittyneestä taantumasta, niin nimenomaan tämä pienituloisuusaste laskenut. Se mittari on semmoinen, se toimii niin, se toimii myös 90-luvun laman aikaan, että kun koko väestö köyhtyi, tulot pieneni, niin samalla se keskitulo tietysti laski ja samalla se köyhyysraja, että sen vuoksi on ihan välttämätöntä, että käytetään myös muita mittareita, koska se on harhainen. Tämä on napattu Kuka kuuntelee köyhää -verkoston keskusteluryhmästä, Facebook-ryhmästä, ja kun piti myös kertoa, miltä tuntuu olla köyhä, niin tässä on yksi tarina. En muista kummin päin, mutta toinen, eli banaani on ostettu lompakon pohjalla olleilla rahoilla, viimeisillä rahoilla, ja mandariini pankkitilin viimeisillä hiluilla, joka siis tarkoittaa sitä, että se kaupan myyjä on suostunut tähän kuvioon.
Ja tarkoittaa sitä, että kauppahan on tehnyt tietysti tämän niin kuin netti tai tiliostoksen kautta niin tappioita. Sehän maksaa se tilisiirto paljon enemmän kuin mitä tuosta mandariinista on tullut. Tämä on yksi niin kuin kuva köyhyydestä. Ihmisiä, jotka juuri ennen, tai jopa tässä tapauksessa viikkoa ennen opintotuen ja pienen palkan tuloa, niin on tilanteessa, jossa rahat on noin vähissä, niin käteinen kuin tilillä oleva raha. No toinen on sitten samaisesta Kuka kuuntelee köyhää -verkoston Facebook-ryhmästä, jossa noin 40-vuotias yksinäinen nainen kertoo oman työhistoriansa, jossa on siis kaikki mahdolliset suunnilleen epätyypillisten työsuhteiden ulottuvuudet. En sitä nyt sen enempää rupea tässä sisälukemaan, osaatte sen itsekin siitä pongata, mutta se pointti on siinä, että kun väitetään, että työmarkkinat ei olisi mitenkään muuttunut, niin tämän kirjoittajan mukaan ainakin hänen oma kokemuksensa on se, että työmarkkinat ovat pahan kerran vinksahtaneet. Ja kyllä siihen tulkintaan on myös itse helppo yhtyä. Tästähän on viime viikkoina ollut taas nimenomaan tuo tutkijapiireissä vähän keskustelua Sosiologialehden yhden artikkelin perusteella, joka päätyi siihen, että työmarkkinoissa ei olisi 25 vuodessa tai oikeastaan melkein 30 vuodessa olisi tapahtunut kovin ratkaisevaa muutosta. No, siihen liittyy pulmisia asetelmaa, johon en nyt tässä mene, mutta se on aika hyvä esimerkki siitä, miten myös erilaiset asiat sitten tämmöisen tutkijayhteisön välisen keskustelun myötä saa jonkun uuden asennon, ja tämä on nyt edelleen jotenkin prosessissa tämä keskustelu. Köyhyys- ja syrjäytymisriski on, tässä on nyt siis niin kolmen indikaattorin lopputulema, ja Suomi löytyy täältä sieltä 5, jossa suurin osa, selvästi suurin osa köyhistä on määrittyneet tuonne sen vuoksi, että heillä on pienet tulot, ja tämä sininen palkki kertoo niistä kahdesta muusta indikaattorista. Sitten kun mennään tuonne toiseen päähän, Bulgariaan ja Kreikkaan ja niihin maihin, niin kuvio kääntyy koko lailla päinvastaiseksi. Ja niin kuin huomaamme, niin just tämän pienituloisuusmittarin pulmallisuus tulee näkyviin siinä, että itse asiassa noiden Kreikan ja Bulgarian pienituloisuusasteet ei ole radikaalisti suurempia, johtuen siitä, että se on kunkin maan keskitulosta se luku johdettu. Sen sijaan sitten tämä aineellisen puutteen osoittimet niin kuin panee tavallaan niin kuin kuvion paikoille. No, tässä on sitten kotitalouksien kokemia vaikeuksia. Punainen, siis selviytyä taloudellisesti. Punainen palkki, pylväs kertoo vakavista vaikeuksista, oranssi vähän lievemmistä ja sitten vihreä siitä, että kotitaloudet selvii noin suht hyvin menoistaan, ja Suomi on itse asiassa täällä yhtä sijaa parempana kuin äskeisessä taulukossa, ja ylipäänsä Pohjoismaat, Sveitsi ja Tsekki, ehkä siinä on pikkainen kysymysmerkki, mutta ovat varsin hyvin tässä sijoittuneet, ja toisessa ääripäässä on sitten taas noin Balkanin suunnan maat, jossa köyhyys on todella niin kuin arkipäivää. Tässä on nyt uusimmat siis tiedot vuodet 2013. Tulojakotilastosta toki on jo 2014 olemassa, mutta kun nämä on nyt niitä, joita voi vähän vertailla muiden maiden välillä, niin tuo Suomen luku on nyt siis 17,3% väestöstä, eli 927 000.
se on pysynyt suunnilleen noissa rajoissa, se ei ole kauheasti heilunut huolimatta tästä pitkästä taantumasta. Sen sijaan Kreikka nyt ehkä kovimpana esimerkkinä siitä, mitä siellä on tapahtunut, niin kuin hyvin tiedämme, siellä on köyhien määrä radikaalisti kasvanut ja tilanne näyttää jatkossakin erittäin huonolta. No, tässä on tämä pienituloisuusmittari. Lukuja tulee, niin kuin huomaat, Mira. Tässä on 90-luvun laman tilanne, niin kuin nähdään, niin oikeastaan pienituloisuus laski. Ja sitten kun alkoi nousukausi, niin tuloerot alkoi kasvaa ja myös köyhien määrä lisääntyi. Mennään vähän vauhdilla, kun tuli tuolta huomautuksia ajasta. Joka kymmenes suomalainen ei kykene maksamaan laskujaan ajalla. Tuo on vähän yllättävä tuo tieto, että joka kolmas ei kykene esimerkiksi hajonnutta pesukonetta noin vaan korjaamaan. Ja sitten viikon loma kodin ulkopuolella on aika selvästi eurooppalaisia jakava. Suomessa viidenneksellä ei ole viikon lomaa kodin ulkopuolella, ei siis tarkoita mitään ulkomaan matkaa, vaan kodin ulkopuolella tapahtuva viikon lomamatkaa, niin ei ole siihen varaa, mutta jossain Romaniassa se on 3/4 väestöstä. No, tässä on sitten vaikeasti työllistyvien määrän kehitys. Sininen kertoo pitkäaikaistyöttömistä, punainen toistuvista työttömistä ja sitten tuo keltainen erilaisissa työvoimapoliittisissa toimenpiteissä olevista ja sitten vihreä niistä, jotka seilaa erilaisten toimenpiteiden välillä. Siinä on muutama tieto helsinkiläisten köyhyydestä, eli lapsiköyhyysriski on suurempi. Varmaan osin johtuu siitä, että meillä on, ja nimenomaan Itä- ja Koillis-Helsingissä, jossa on paljon maahanmuuttajaperheitä, se sitä varmaan selittää. Toisaalta helsinkiläisten köyhyysriski on huomattavasti pienempi kuin Euroopassa keskimäärin. Asunnottomista puolet on Helsingissä, ei siis asu Helsingissä, vaan on Helsingissä. Se on tyypillinen suurkaupunkiongelma ja maahanmuuttajien köyhyys on vähintäänkin kaksinkertainen muun väestön köyhyyteen verrattuna, ja asemisen kalleus on usein myös täällä selittäjänä. Pitkäaikaistyöttömyys on kasvussa. Wilkinson ja Richard Wilkinson ja Kate Pickett teki kirjan The Spirit Level vuonna 2009, ja se on suomeksikin Sanoma-osakeyhtiön toimesta käännetty. Siinä kävi iso joukon maita läpi rekisteriaineistojen perusteella, päätyi siihen, että kun tuloerot kasvaa, niin myös sosiaaliset ongelmat lisääntyy. Ja sellaiset asiat kuin ihmisten välinen luottamus vähenee, naisten asema heikkenee, mielenterveysongelmat yleistyy, elinajan odote lyhenee, lapsikuolleisuus kasvaa, sosiaalinen liikkuvuus vähenee, eriarvoisuus koulutuksessa lisääntyy. Nämä kaksi viimeis mainittua on Suomessa jo niin kuin selvästi kääntyneet huonompaan suuntaan erittäin pitkän tasoittumisen jälkeen. Henkirikokset yleistyy ja vankien määrä kasvaa. Ja sitten he laittavat nämä tulokset kuvioon, jossa täällä vasemmassa alakulmassa lounaiskulmassa on pienten tuloeroja ja pienten sosiaalisten ongelmien maat, kuten Pohjoismaat ja Japani. Ja sitten tuolla oikeassa yläkulmassa on sitten suurten tuloeroja ja suurten sosiaalisten ongelmien maat, kuten USA ja Portugali. Tästä on käyty aika tavalla keskustelua, kansainvälistä keskustelua tämän luotettavuudesta ja tietenkin yritetty myös kyseenalaistaa, mutta kyllä se nyt on tietyllä tavalla asettunut se keskustelu ja tämä perus, vaikka tuossa on tehty yksinkertaistuksia ja muuta sellaista, niin
peruskuvion kyllä nyt jo kaikki enemmän tai vähemmän myöntää. Ja tuossa on sitten kuva sitten, joka kannattaa myös muistaa. Maailmassa on 60 miljoonaa, tai siis tämä on 2013, 60 miljoonaa YK:n pakolaisjärjestön rekisteröimää pakolaista, ja valtaosa heistä on niissä konfliktimaissa sisällä, joutuu elämään niissä olosuhteissa, mutta meidän no silloin edelleen tuo, mutta en ole korjata tuo 2-3 000, tarkoitti 2-30 000 oli mun ennusteeni, mutta oli nyt miten tahansa, niin varsin vaatimattomia on nämä Suomen luvut siinä tässä suhteessa. Se rasite, joka on jouduttu ottamaan tästä valtavasta pakolaisongelmasta. Näin, kiitoksia.